olen kieltenopettajattaren poika ja yksinhuoltajaäidin lapsi. Ja näin ollen mulla ei ollut mitään edes tietoa siitä, että sellainen ammatti kuin arkkitehti on olemassa. Kauniit vaikuttavat maisemat, niin mä olin aina haltioitunut siis jo ihan pienestä pitäen, kun käveltiin jossain kalliolla, jossa katsottiin esimerkiksi Pyynikiltä, katsottiin tuonne Pyhäjärvelle. Ja tällaiset kauneusarvot sekä luonnossa että rakennetussa ympäristössä niin jollain tavalla juurtu. Tampere oli siinä mielessä mahdottoman hyvä paikka asua, että siellä se silloin oli todella kaunis kaupunki. Tietysti ensin oli aivan muita haaveita. Mä rakastin musiikkia yli kaiken ja olin, äiti oli ostanut sitten silloin, kun mä olin 12-vuotias, niin pianon. Mulla oli todella haave, että mä rupesin opiskelemaan musiikkia. Sitten tuli nämä vähän vanhemmilla, ylemmillä luokilla olevat ystävät. Oli kumpikin päässyt arkkitehtiosastolle. Ja sitten ihan viime tipassa sitten ennen viimeistä kouluvuotta, niin mä jo olin sitten päätynyt tähän ja opiskelin pikkusen yksityisesti matematiikkaa. Ja pääsin. Sitä jouduin. Mutta oli ikään kuin korvike sille musiikille tämä arkkitehtuuri, mutta sitten toisaalta se vakaumus mulla on, että arkkitehtuuri ja musiikki on toisiaan lähinnä olevat taiteenlajit. Kun on kysymys siis sen kokemisesta. Tässä on tämmöinen jatkuvuus, esimerkiksi kun luodaan tiloja, niin siirtymistiloissa tilasta toisiin, yhtä musiikissa kuin arkkitehtuurissa, mutta myös tämmöinen ajallinen jatkuvuus siinä mielessä, että olemassa oleva ympäristö, olemassa oleva rakennettu ympäristö tai luonnon ympäristö muodostaa aina sen keskeisen lähtökohdan tähän suunnitteluun ja pitää saada aikaan tämmöinen yhteenkuuluvuus vanhan ja uuden välillä ja niin, että uusi ei kopioi vanhaa, vaan että se on tämmöisessä aktiivisessa vuorovaikutuksessa ja dialogissa sen olemassa olevan kanssa, että ikään kuin uuden rakentaminen rikastuttaa ja parantaa sitä alkuperäistä tilannetta, se ei miten aina pyrkiä. Ja tämä historia on sitten ollut mulle sellainen, arkkitehtuurihistoria on semmoinen erittäin tärkeä innoituksen ja lähde ja opettaja. Professori vei meitä ekskursioille aikanaan 50-luvun lopulla ja 60-luvun alussa. Tässä sitten oli kuukaudenkin pituisia matkoja. Kuluttiin pieniä saksalaisia kaupunkeja ja sitten etelä-saksalaista myöhäisbarokkia muun muassa. Näkee se elävän ympäristön, niin kuin sen ihmisen kokoisen ympäristön perusominaisuudet, jotka pitää kiinni. Siis kun tekee uutta, niin se mittakaava juuri on esimerkiksi erittäin tärkeä. Niin se valo on sitten elämän edellytys yleensä, mutta myös arkkitehtuurin perusedellytys. Arkkitehtuuria ei voi nähdä ja kokea ilman että on päivävaloa, mutta että se päivävalo on myös kaikkein tärkein rakennusmateriaali. Ja
Mä oon pyrkinyt sitten näissä julkisissa sisätiloissa varsinkin, mutta myös asuinrakennuksissa niin siihen, että se valo on aktiivisena tekijänä siinä kokonaisuudessa. Että rakennukset on ikään kuin instrumentteja sen valon soiteltavaksi, niin kuin meidän professori Wikberg luonnehti semmoista etelä-saksalaista myöhäisbarokkikirkkoa. Ja sieltähän se, siis se historiastahan tämä tulee, tämäkin intohimo tähän päivänvaloon. Se on, kun mä joku amerikkalainen kommentaattori kauhisteli, että se Leiviskä sanoo matkineensa barokkia. Sehän on kauheita, hän saa ja semmoista voi tehdä, ikään kuin kopioida. Mä oon nimenomaan kopioinut sitä, mutta en paljonkaan sitä itse arkkitehtuurin muotokieltä, vaan tätä periaatteita, miten valo käyttäytyy ja valolla sävelletään sitä tilaa. Eläkkeellä olevan Nakkilan kirkkoherran rouva, he ovat muuttaneet silloin kaivoksellaan. Soitti mulle, että nyt meillä on täällä tähän tulossa, tähän viereen, tähän Louhelaan Myyrmäen kirkko, kilpailu. Lupaathan, että otat siihen osaa. Lupasin tietysti, mutta mä unohdin koko asian. Se oli siis 8 päivää ennen umpeenmenoa, kun mä muistin sen. No, noin niin kuin viikossa joutui vääntämään sen ratkaisun, mutta se kapea tontti radan varressa, rata on korkealla penkalla siinä vieressä terrorisoimassa. Se asemakaavassa oli sen tontin keskelle poikki, koko tontin poikki ulottuva semmoinen rakennusala, millä sen talon piti pysyä. Sen eteläpuolella paikotusta. Näin ollen se oli siinä määrin mahdoton lähtökohta mun mielestä, että mä en välittänyt siitä mitään, vaan sijoitin aivan toisin kaiken. Mulla oli tärkeää saada se tuon puisto säilymään. Näin oli, kun ratkaisu on sitten mahdollisimman lähellä semmoista suojamuuria, jonka mä rakensin sinne radan suuntaan. Kaikki tilat niin kun nojaa siihen, siinä ketjuna siihen radan puoleiseen seinään, niin syntyi tämä pitkänomainen polveileva ketju siihen ja saatiin säilymään tämä metsikkö puistona. Kun kirkkosalin osalta tehtiin riittävän korkea ja vielä tapuli siihen päähän, niin se ikään kuin voittaa sen siinä kaksintaistelussa sen rautatieaseman siellä korkeilla penkereillä. Rupeaa ikään kuin hallitsemaan sitä paikkaa. Julkisilla rakennuksilla pitää olla tämmöinen hallitseva rooli tässä yhteydessä. Kun ajatellaan tämmöisenä tilaprosessina tätä asiaa ihmisen jalankulkijan kannalta, niin tässä on mainio juttu se, että taloon ei tulla ikään kuin päästä sisään, niin kuin perinteisessä kirkossa, ja kävellään sitten sisällä kohti alttaria, vaan tässä pitää etsiä, löytää se sisäänkäynti sieltä puiston puolelta, ja kun se on löytynyt, niin sitten ikään kuin mennä sisään ja sitten palata takaisin sisällä sisääntulosuuntaan sille, että matalien auloihin ja sitten sieltä
löytyy erilaisia mahdollisuuksia mennä sinne kirkkotilaan, korkeisiin tiloihin. Saadaan tämmöinen asteittain kasvava tilallinen vaikutus, siis tilojen intensiteetti kasvaa vähitellen. Myyrmäen kirkko on meidän professorimme Nils-Erik Wikbergin mielestä Neresheim. Mä olin tietysti hyvin otettu tästä, koska Neresheim on yksi niistä Etelä-Saksan myöhäisbarokki-arkkitehtuurin huippuista siellä Bayerissa. Siis Myyrmäen kirkko on tietyllä tavalla löytänyt ratkaisunsa sen sisätilan osalta näistä Etelä-Saksan myöhäisbarokin interiöreistä. Vastaavasti sitten Vallilan kirjastoon matkii Zimmermann-veljesten suunnittelemaa ja rakentamaa luostarikirjastoa Sussenried. Esimerkiksi Sussenriedin kirjasto on ihmeellisellä tavalla semmoinen leijaileva valo. Siellä on se valaisuus myös, niin päivävalo, niin tärkeässä roolissa. Kaikki ikään kuin leijuu. Ja tämä oli Vallilan kirjaston lähtökohta ehdottomasti. Ja Vallilan kirjasto sitten on osa semmoista kortteritaloa, johon kuuluu myös lasten päiväkoti. Ja se suunnittelu alkoi paikan etsimisellä ensin. Annettiin tehtäväksi tutkia erilaisia sijoitusmahdollisuuksia sillä alueella. Puuvallilan osa tämä alun perin oli, mutta tällä puolella Mäkelän katua on aika paljon purettu sitä vanhaa. Ja näin ollen intohimoni tietysti oli kurottaa sinne vanhaa toiselle puolelle katua sinne säilyneeseen osaan Puuvallilaa. Ja materiaaliratkaisu esimerkiksi tuli suoraan sieltä, siis vaaleiksi maalattuja puutaloja. Tämä Vallilan kirjasto on sikälikin, ja päiväkoti sikälikin merkittävää, että se on ensimmäinen siis todella puusta rakennettu. Kaikki ne liimapuuvalkkeineen ja pilareineen, niin julkinen rakennus vuosikymmeniin varmaan. Se oli nimenomaan ratkaisun oleellinen osa, että siinä säilyy ne kaksi vanhaa asuinrakennusta. Sitten ne kuitenkin mätänivät ja ne jouduttiin purkamaan. Ja sitten 2000-luvulla saatiin suunnitella se korvaava asuinrakennus, rivitalo siihen pohjoissivulle. Kirjasto sitten muuten tilaratkaisultaan, se muistuttaa tietyllä tavalla se pientä kylää. Siinä on niin kuin tori tai pientä kaupunkia. Siinä on piazza, se korkea osa siinä lähellä sisääntuloa, josta sitten molempiin suuntiin lähtee pääkadut ja sitten niistä haarautuu tämmöisiä poikki kujia sinne pihaa kohti. Jokaisesta paikasta taloa niin kun on näköyhteys tämmöistä kujaa pitkin sinne pihalle, joka on tavallaan tärkein sisätilo tuolla tässä kokonaisuudessa. Ja Vallilan kirjasto on hyvä esimerkki siitä, että siellä oli lähtökohdat niin kun tyrkyllä korttelia reunustavat rakennukset ja sisäpiha. Vallilan tapauksessa vapaamuutoinen, johon eri tilat avautuu noin lyhkomaisesti, mutta kadun puolelta kuitenkin
selkeästi suora ja mittakaava, materiaali, kaikki täällä oli sama. Täällä Kruunohaassa, minne sosiaalikommunaalihoikoskuulan tuli osana Helsingin yliopistoon, mulla oli aivan samat tavoitteet. Tässä oli kutsukilpailu. Ja mun ehdotus poikkesi muista siinä, että mä olin jakanut sen ikään kuin useampaan paviljonkiin tämän. Itse asiassa niin kuin kaksi uutta paviljonkia ja sitten siinä vierellä olevat olemassa olevat rakennukset oli niin kuin kolmas ja neljäs, siis semmoinen neljän erillisrakennuksen ryhmä, jotka sitten ryhmittyi yhteisen sisäpihan äärelle. Ja tästä silloin ikään kuin kaapasi ne vanhat talot mukaan tähän kokonaisuuteen. Ja tätä, että yleensä tähän rakennettiin, niin rajusti vastusti asukasyhdistys aika silloin alussa. Ja lopputulos sitten kuitenkin oli, että tultiin kiittämään sitä, että arkkitehtiä siitä, että on tehnyt semmoisen rakennuksen, joka tuntuu siltä, että se on ollut siinä aina. Se on oikein niin kuin lämmin tervetulo toivotus. Se oli aika lailla hiville tämmöinen kommentti. Se, että uuden rakentaminen on mahdollista lähes aina, jos se tehdään silleen hellävaraisesti ympäristöön kohtaan. Sitten kun ollaan tässä rakennuksessa sisällä, niin siellä avautuu myös, se on tavallaan joku sanoma, että se on niin kuin instrumentti ympäristön tarkastelua silmällä. Siellä on erillä vaihtelevia näkymiä sinne sekä ulospäin kaupunkiympäristöön ja viereiseen puistoon tai sitten sisäpihalle. Ja sitten vielä se, että siellä sisällä joka ikinen luokka on roikkuu siellä toisen kerroksen tasolla varsin avoimena, että joka paikasta näkee joka paikkaan. Jopa sitten opettajien ja tutkijoiden huoneet käy sivukäyttävien varrella siellä ulkokehällä, niin ne on jätetty. Ne sielläkään ei voi kätkeytyä. Käytäviä pitkin kulki koko ajan kollegoja ja opiskelijoita. Ja se on sosiaalinen funktio tällä tavalla, niin se on erittäin hyvä, että sekä oppilaat että opettajat oppii viihtymään yhdessä ja tietää myös, mitä muualla talossa tapahtuu. Ja Pesentilän luonne on tässä Sossokomissa läheistä sukua mun kaikille töille, jossa päivänvalon rooli on merkittävä. Heijastuva päivänvalo nimenomaan. Ja se on saavutettu tällä seinän polveilulla ja näin syntyy heti suoran valon ohella tämmöisiä heijastavia pintoja. Ja se myös samalla saadaan sitten eloisa yhteys tämän sisätilan ja pihan välille. Tätä on verrattu näihin kirkkoihin. Se on löydetty sukulaisuuttani ja näin täytyy ollakin, koska mä piirrän samaa taloa koko ajan vuosikymmenestä toiseen. Tämä Kipparin talo
on uudella kalastettavan asuntoalueella eräänlainen häirikkö. Pala 1950-lukua yhtäkkiä näiden trendikkäiden kaunottarien välissä. Mutta tässä oli kysymys asuinrakennuksessa, jossa asuu vammaisia nuoria, 14 kappaletta. Ja sitten heidän jokaisella oma pieni asunto ja sitten yhteistilat, ruoka- ja juhlasali pieni ja sitten keittiöt ja henkilökunnan tilat ja pesula ja sauna ja pieni liikuntatila ja niin edelleen. Mutta tämä tilaratkaisuhan sitten syntyi siitä tarpeesta, että mä aina haluan, vaikka asunto olisi kuinka pieni, että sieltä on näkymä kahteen suuntaan. Se meinaa silloin sitä, että se talo, se sivu, millä asunnot on, niin se porrastuu. Joka asunnon kohdalla se porrastuu. Mutta se syntyi tässä sikäli helposti, että se ihan asemakaavoittajan oikku oli sellainen, että se oli kääntänyt yhtäkkiä semmoisessa suorassa konttelirakenteessa, muuttanut kadun suuntaa, katujen suuntaa. Ja tässä syntyi tälle talolle juuri semmoinen kiilamainen tontti. Silloin siitä syntyi ihan itsestään tämmöinen porrastuva, kadun puolelta porrastuva talo, joka ilman, että mun piti keksiä mitään erityistä. Ja silloin syntyi tietysti urakoitsija vastusti kiivaasti sitä ensin, mutta ja nyt nimenomaan lopputulos on sitten se, että asukkaat viihtyy siellä oikein hyvin. Ja toinen suunta oli nimenomaan sitten, nyt ei enää ei pelkästään katso tuijuteta vastapäisen talon seinää, niin kuin muuten olisi tapahtunut, vaan toinen suunta on katulinjaa pitkin suoraan Mustikkamaalle meren yli. Ja varsinkin parvekkeelta se toimii erittäin hyvin. Mä en halunnut, että parvekkeita lasitetaan. Kertakaikkiaan monet asukkaista ei ehkä välttämättä edes poistu talosta. Että heillä on mahdollisuus olla ulkona kuitenkin. Joo, siis tää lähti, tää talon koko hahmo tämmöisestä tilaratkaisusta, joka on muhun tarttunut. Ja sitten mä vaan keksin jo koulutöissä, harjoitustöissä, kerrostalon suunnittelutehtävässä, niin mä oon tämmöistä kehitellyt. Että tää on ihan mulla ollut alussa lähtien. Ja se on mulla siinä määrin piintynyt, että mä en suostu edes suunnittelemaan asuntoja, missä olisi ikkunat vain yhteen suuntaan. Sitten jos näin vaaditaan, niin mä sanon, että vaihtakaa arkkitehtiä.